Arktinen alue, johon pohjoisin Barentsin alue kuuluu, lämpenee 2-3 kertaa nopeammin kuin muu maapallo. Musta käyrä kuvaa alueen keskimääräistä mitattua lämpötilaa 50-luvulta lähtien. Vihreä katkoviiva kuvaa lämpötilojen kehittymistä tilanteessa, jossa noudatettaisiin erittäin tiukkoja ja kattavia rajoituksia, joihin maailmanlaajuisesti ei vielä olla sitouduttu. Sininen viiva on tämänhetkisen käsityksen mukaan todennäköisin kehityskulku. Suunnilleen näin kävisi, jos eri maiden jo lupaamat päästöjen vähennyssitoumukset toteutuisivat. Punainen viiva kuvaa lämpenemistä, mikäli kasvavia kasvihuonekaasupäästöjä ei lainkaan rajoiteta. Vasemmanpuoleinen asteikko kuvaa poikkeamaa vuosien 1961 ja 90 välisestä keskilämpötilasta. Oikeanpuoleinen asteikko on arvioitu poikkeama suhteessa teollistumista edeltävään aikaan. Koska tuolloin vallinneista lämpötiloista ei ole tarkkaa tietoa, kyseessä on vain arvio. Pohjoisessa lämpötila nousee tulevaisuudessa nopeammin kuin maapallolla keskimäärin. Seuraavan 50 vuoden aikana läntisen Barentsin alueen keskilämpötila tulee nousemaan yhteensä noin 4-5 celsiusastetta. Muutokset vaikuttavat voimakkaasti Barentsin alueen luontoon, kuten halla- ja tunturimittarien selviämiseen leudontuvissa talvissa, mikä kiihdyttää tunturikoivikoiden häviämistä sekä mahdollistaa metsärajan nousemisen paljakalle.